Heipä hei kaikille, minun nimeni on Wintersphere971 ja tervetuloa minun Five Nights at Freddy's 2 videon pariin. Ja me aloitamme suoraan yöstä 2, koska eilen Belivon ja Maggot Slayer 1945 kanssa tätä peliä hiukan tutkiskelimme ja Belivo sitten selitti minulle hiukan näitä mekaniikkoja YMS, että sitten en ole aivan hukassa missä mennään ja sanotaanko, että ettei tää mene niin saatanan tylsäksi, niin mielenkiinto voi pysyä vähän korkeammalla, kun aloitetaan suoraan vähän aggressiivisemmasta yöstä. No, mä en kyllä millään halusin painaa tuosta continue-nappulasta, mutta kai se on pakko. Mä en oo valmis. Mä en vaan jumalauta oo valmis. Ei helvetti. Noniin, täällä sitä ollaan. Jumalasta mä haluan jo nyt pois. Ai perkele toi music box. By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room. Those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them. They even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know, and the smell. So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly. Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever. I love those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy. Hey listen, that one was always a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy. If for some reason he activates during the night, and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds. That glitch might have carried over to the newer models too. One more thing, don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing. It's always thinking, and it can go anywhere. I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box. Anyway, I'm sure it won't be a problem. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow. Ei, onko pakko? Mä en tykkää tästä pelistä. Voi hitto, Tsikakin on jo liikkeellä. Mä en halua pelata enää yhtään pitemmälle ja nyt Manglekin on jo liikkeessä. Menkää vaan pois. Okei. Ja sitä on sanottu, että Foxista tulee aggressiivinen. Hyi. Mä vihaan sua. Painu helvettiin. Mä en tykkää. Ei helvetti. Armias perkele, jos se oikeasti on jo tuolla kanavoissa. Ei tuolla. Mikäli ei kyllä tuollakaan. Nyt se liikkui. Ai niin perkele. Music box. Mä en tykkää tästä pelistä enää yhtään. Menkää vaan pois. Hyi kettu. Kettu pois. Kettu on paha. Menkää pois. Noniin, Freddy pois. Tuhma Freddy. Mä en tykkää tästä yhtään. En yhtään. Sen lisäksi, että Uusponi on ilmeisesti ilmastointikanavassa. Siitä tykkään vielä vähemmän. Ja Balloon Boy liikkuu. Kettu pois! Foxy! Tuhma Foxy!
Foxilla ei nyt oo mitään asiaa. Joo, nyt joo. Hyi. Saatana. Freddy menee pois, Freddy on paha. Hyi hitto. Ahdistaa. Okay. Joku on taas. Hyi! Mä en tiedä mitä mä teen. Mä en saa päälle tuota... Mä en voi laittaa sitä päälle niin kauan aikaa kun tuo kämppii tossa ovella! Vittu! Saatana perkele. Joo. Mä en kauheasti kyllä tiedä kuinka paljon mä voin täällä oikein huutaa ihan vaan siitä syystä, että mä en asu täällä yksin. Ai perkele. On tämän. Mä en tykkää tästä pelistä yhtään. Okei, yritetään nyt vielä kerran. Hiton Freddy. Tosiaan, jos joku kehtaa väittää, että tää ei oo yhtä hyvä kuin ensimmäinen osa, niin seipää sen senpää. Ei helvetti. Tää on niin hyvää laksatiivia kuin voi olla vaan tää peli. Ai niin, ja mulla pitää olla kädet kontrollilla. Säikärin omaa maskia, niin hyvä minä. Okei, music box pysyy päällä. Miksi muuten Scotti ei puhu? Okei, mänkäli on paikallaan. Se on muuten mielenkiintoista, että tuo mänkäli pitää ääntä, kun sä käytät kameraa sen kohdalla. Niinku muuta on ihan normaalia, mutta tässä on tämmönen ihmeellinen meteli. Käytävää pitää vahtia sen Foxin varalta. Noita pitää vahtia, ettei kukaan noista lähde liikkeelle. Mitäköhän tässä vielä tekisi? Ja, hei Mangle. Hetkinen. Tuo ääni ei kyllä varmaan tiedä mitään hyvää. Itse asiassa mä pysyn paljon kauempana tästä. Hyi hitto. Vitun paluun poi. Missäänpä se menis? Kello on 2 yöllä. Ei jumaliste. Hyi. Ei. Ei. Ei, hello vaan sullekin. Tuollainen sormet superyleisössä. Hyi vittu. Tosi mielenkiintoista gameplaytä muuten varmaan ihan vaan sillä, että... Kettu pois. Paha kettu.
Saatana. Jaha. Ei. Mä voin. Mun on pakko pitää kyllä. Mun on pakko odottaa siihen asti, kun se BB menee. Oi jumalauta. Itse asiassa voisin yrittää tätä myöhemmin paremmalla ajalla, jos minulla olisi hiukan täällä taustatukijoukkoja sitten, etten ihan heti jänistäisi tässä pelin aikana. Joten näemme siis ehkä myöhemmin. Mä en kyllä enää ikinä haluaisi koskea tähän peliin tai mitään vastaavaa. Ettei siinä. Että joo. Tapaamme siis varmaan piakkoin. Näkemiin.